Terve! Keväinen on ilma, pikkusen tuulua, pakkasta vähän. Onpas tässä liukasta. Liukasta on. Eilen kävin Kuopiossa. Tarkastettiin tuosta matka-autosta. Ei toiminut kaasulla tuo jääkaappi, niin se rassattiin ja panttiin uusi suutin sinne. Pannaanpas tuosta viskattaa edes muutamaa murua tuohon. Mä jo tähän panin eilen. Ja koe ponnistettiin sitten kaasu. Kaasulaitteet. Napas tuosta viskattaa vähän. Ei oikein hirveen hyvältä näytä tämä minun tilanne. Tilanne nyt tuo selän takia. Viime yökin mä en särkylääkettä syyssä ja valavoissa. Tai kyllähän mä kahteen nukuin. Sitten kun iski, niin eihän se tullut mitään nukkumisesta. Sitten nää jossain tuossa vaiden viis. Otin tuas yhden, ne on aika vahvoja, mulla on nuo särkylä. Otin tuas yhden särkytabletin ja sitten mä en kyllä nukuin sitten melkein 8. En tiedä mitä sille pitäisi tulla tehdä, ei oikein tunnu mukavalta tuokka. Kyllä se tälleen liikkuissa, niin nyt tuas kun tuas otin yhden tabletin, niin jotenkuten mä en näe. No pitää panna tultua, kunhan tulee tää lähtee tulla järvelläkin käymään. Otin tässä kun käpy vetoa tässä tuolta aualta ovesta ja tuonne ylös kiertää se veto, niin panin tänne nuo puut, niin mulla tuli aika monen pino jo siihen noista puivista, mitä oli tuossa. Kuivuahan ne melkein on, niin ne kuivahtaa vaan vähän niin on. Koitellaanpas mitä tämä sanoo. Tämä on tässä nyt tuo seisut jonkun aikaa. Pas kolmesti tuota ja ryyppy. Eihän teillä paljon tuuli käy. Tuossa kun pyssäätin, niin ei tunnu käydä yhtään tuuli, mutta nyt jonkun verran tuolta muuten hyvää ilmaa. Hyvää ilma, jotta se ensi viikolla luppaa lämmintä jo. Lämmintä jo luppaa ihan 6 astetta. Ei oo paljon jäätä. Vaikka oli se pakkasta aika kovasti tossa.
välillä. No, kyllä siitä soppii ne kalat tulee. Jos siellä nyt yleensä mitään onkaan. No, senkäs se veti tuo. Ei oo jäätä tarvinnut hakata, vaikka ei. No niin. Lähetäpäs viijaan tuonne piehän naru. Siis mieli vaan jalan mennä sinne. Sen takia, että saisi tuu selkä vähän liikun. Hyvä tässä on kävellä. Joo. Et tarvii hyvin isoksi näitä avannoita. Ja tänne päin leviää kuitenkin. Ei saata olla mitään, se taas tuo lumeen sato. Alkaa sit tuo lumi pikkuhiljaa sulaamaan. No, eipä se. Ilma on hyvä. Thank you.
Ilma on kyllä loistava. Etkä sitä ei tiedä tuosta jalasta ja selästä juuri. Se on kaiken ilikentä, kun se vettää tuonne jalakkaan. Otin minä tuossa lähtissä särky vähän ennen särkylääkkiä. Ja kun ei tuolla lääkärissäkään juuri osaa sille mitään. Mulla on ollut aika hyvä sen leikkauksen jälkeen tuu se leikkaus. Siitä on jo 30 vuotta, kun sitä leikettiin yli. No niin. En oo kehannut käyväkkiä tiellä, kun sun lumeen satos on. Se ei liikuttua yhtä. Pitääköhän tämän päivän huilalla nähdä verkko reissun jälkeen. Se ensi yönä tarvitsisi valaavuutta selältä. Joo. Iron silkki taittaa olla tyhjä. Tässä käydä melkein ajella apteekissa tuossa Jonnilla sitä kylmäkeeliä hakemassa. Iron silkki oltiin. Nyt tuu! Mistä ei pääse tuu? Toisin ajo ihan tyynessä sitten tuu. Eilen piti käydä siellä, mutta tosiaan siellä Kuopiossa mä aika. Joo, se on tuota. Tää on lumisatteen, kun tämmösen piti tuas, niin se on ihan. Eihän ne niä mitään kalat liikkuvat tuolla jää alla. Ei mitään. No, ei se mitään. Olipa hyvä, että ei ollut kaloja, kun virahti tuota jonkun kerran, mutta minä arvasin tämä, että ei täällä nyt oo kyllä. Nyt saattaa ensi viikolla ruveta virkistymään. Se on kun tälleen lumensattaa, se on niin pimmeä sitten tuolla jää alla, että ei ne liiku kalat, ei alun perin. No se ei auta muu kuin maitopottua syvä. Oikeasko se tuo? Oikkihan tuota. Yeah.
nyt se tuulemaan rupeaa. Iron silkki. Ei ottama Iron silkki edes kuhii. No, jospa se ensikin. Se kävis ensi kerran. Eilen muuten vasta viimeiset kalat minä söin. Eilen aamulla oli pikkusen paistettua haukkeita. Muilattaahan ja leppuutetaan tässä se leikkeen ja minä käyn tuon narun laittavassa tuonne ja ajelen kotiin. Ei näy liikettä. Ei ollut kuin jänis juossut tuossa rannalla. Hiljasta on. Hiljasta on niin kuin huopata sun tehtaalla juhannuksella. Ei oo huopatossuja tänä talvena tarvinna paljon. Kumman leuto ja mukava talvi ollukki. Semmonen oli tämä kalareissu. Kaloja nyt ei hirveesti tullu, mutta muuten hyvä liikuntareissu. On melko koskematon tämän järven pintan, lumeen pinta nyt. Ei oo kuin minun jälkiä. Niin on. Joo, minäpä laahustan tuolla tuon narun laittamassa ja lähden tästä kotiin. Kiitoksia vaan, kun olin jo tässä hienossa ulkoilmassa. Mä tajan tämän päivän, että kuunnella tuota seleekkiä. Ja syvä särkylääkettä. Käyvä apteekista lissi. On mulla 5 paketin resetti, että kyllä sitä riittää. Joo, kiitoksia vaan kun olijat jälleen kalattomalla kalareissulla.